No niin. Nyt ollaan täällä Mainvillessä. Roblia on nyt paljon. Ui, sokeli. Napita, mikä ootkaan. Viime Minecraftissa luvattiin mennä tänne, ja nyt ollaan täällä. Mikä en tiedä yhtään, mitä tässä luvassa on. Onko se tässä... Hiveä, pitää mitä hiveä pidetä luvaa. Joo, mä tuomassa kaksi lukki, mutta romaan tarvitaan lukemaan. Kaikki täynnä, kaikki täynnä. Kaikki on täynnä niinkä, et on vi... On tämä peli kyllä minua vastaan niin pahasti, että... Remi mut voi join noita täyteen peliin ja tuli tää kusetusta. Menee sinne, no niin. Tuolta tulee vaikka suosittu. Mä näyttää ihan mukavalle. Suomen lippaksa, mitä hittoa? Kahtakin Suomen lippuja. Tämä peli suosii, vähintä kun onko tuu Suomen lippu. Ei ihan, mutta meneekin. Mutta kuitenkin täällä on sinivalkoista tämä mappi, tämä on meitä vasta tehty. Mappia ei äänestä turpakin peliin. Nyt tehdään parkouri. Miten se meni tuolla? Täältä niinkin. Ei onnistu, ei onnistu. Joo, antaa olla. Näin väliin. Uimaan. Ja sehän se vaikka tänne vesiputtoukset, mitä on, että on niin hauskaa olevilla. Turpa kiinni, maksi. Nyt pitäisi käydä äkkiä, kun mitä on täällä ohjeet. Näinpä. Missä ohjeet? Seinällä sulla ohjeet. Ei hitto, mitä? Pikku on kyllä kuin Survival Games. Mun perässä näkyy, mä kuulen joku mun perässä ja varmasti. Niin näkyy miekan kanssa. Se voi lyö vaikka kettä. Mitä se on niinku... Mikä se niinku idea on? Pitäis se niinku ellä? Miten mä tipuin mapista pois? Niin se niinku mitta. Ja 2 sekuntia aikaa. Povi on siinä. Toinen povi. Nyt löytäkään tää arkkuja. Miks mä avataan tää arkkuja? Eikö ne voi niinku tulee lootata? Stoneforge. Mä sanon toki, että mäkin vähän aikaisemmin tajuun, että mä... Nyt kun nyt loppuu, alkoi vähän mennä kimppuun. Ota se arkku. Hei! Oi, mitä? Hei! Niin, se on tässä niinku inutka täytyy niinkin. Täytyy. Miksi tää avaa voi aina näitä, mutta se minuutti aikaa luutata kaikki. Sit se loppuu. Nyt mä täytyy tämä idea. Tää on paljon kuin Survival Games. Se on niinku vaan aikaa niinku selvitä kuolemalta. Vähän saattaa kuulostaa, mutta se ensi mappi sitten onnistuu. Mä luppaan sen. Mulla on samalla puolella. Miks se on hakkunu niin? Ja onko ne sen omat tiimitkin näköjään? Vai mitä hittoo? Oh-oh! Terve. En ymmärrä, mutta... Koijan tappuu. Mitä työt teette? No mulla ei kyllä mitään luuttia oo. Kuule!
Kuule, jes! Saanko arrovaita? Sulla on arrovaita. Tää hittoma zombit tekee täällä. Tämä on hauskaa, tämä on hauskaa. Ehkä mä jäkin saa kämpimeen niin kiinni. Tää on niinku, et on eri värisiä ukkoja, sitä mä en tajuu. Iron Sword. Mitä alkaa mut tappaa? Tää vittua. Mitäs nyt tapahtuu? Niin mä en yhtäisä niinku... Sitten mä en taas kuulit, kun mä en osaa niitä komentoja. Mutta... Tulee sinisiä keltaisia ukkoja. Missä se oli tuolla? Mitä miten hitossa niinku... No kaikki tuolla tuli saa minun kimppuun. No oli siellä on reitti. Nyt tää on ensi kerran lukkeen ne ohjeet, kun mennään. Tähän tässä varmaan onko tässä varmaan armoreita tätä ollut tässä. En ainakaan kuule kellekään huomannut armoreita. Se on jännä juttu. Katsotaan tämä aika vaikka luetaan. Hän tämä vielä huvittuko. Mihinkä mä oikein menin saakeli? Ei tämä kyllä tämä ei ole samaa. Minkä mä äsken muuten juostiin? Mun piti tuonne mennä. Mä menin varmaan tonne... Ei kyllä mä... Ei vittu, mä menin väärin. Eikö olin minä oikeassa? Vai olinko? En hitto. Ei se kyllä tämä ollut. Muistan, että jäi iloinen löyppy. Niin oli, mä jätäisin menin... väärään paikkaan. Tämä on kyllä takas uusulle peliin. Niin kuin tämän servujakkaan näköjään auki. On tuossa. Niin tässä on erilainen löyppi. Kyllä me oltiin ihan väärässä äsken. Pitetään se ohjeporti jostain. Ajasta tarvii aika nollaan. Tuolla on tuolla ohje. Forums. Hoop on se sana, millä pääsee takaisin. No mistä näillä ei ole vittu mitään ohjeita? Se on mitään järkeä. Kalastavat hyvin tulla kistolla, saavat katsoja foorumille tuolleen. Antaa olla. No onko tää tota minuuttia aikaa, ettei tänipalo arkoa kun voi, jos laittaa kamat valmiiksi, sitten taistella vaan. Siinä on meidän suunnitelma, muuta ei tehdä. Mikäs parkourata täällä? No olipa hieno. Voi, tämä on vaikee. Antaa olka, ei tuokaan onnistu. Juuri, kato. Tässä laikas sen pelin kohta. Valkokoseja. Mä en ainakaan mitään aikaa enää ite. Tulee yksi arkku. Povi, voi hitto, mitä povilla yhtä. Thornsworthit, meillä on kaikki tarvittavat meneekin nyttiin. Mennään puveilla tee yhtään mitään. Nyt mennään kyllä lähden helvetiltä paikasta ja äkkiä. No! Mitä hittoa?
Joo, tämä päättyy, mutta tämä se vasta hyvin päättyy, jos me kuultiin ensimmäisenä. Ja et oo tosissas. Näköjään, että sehän niin kannattaa jäädä tuolle. Astalla on viista peipe saake. Tuo oli vähän niinku huono liitys. Oliko mä jotenkin liitys paapissa? En vittu tiedä, eikä kiinnosta ja tämä peli. Peli niin paljon, että tässä perehti. Mitä hittuu? On minä kyllä parkour-meistari. Ja kyllä itse asiassa kyllä nääkään yhtään mitään, kun on ne 10 vuoden peppukippetten voikien pitää olla ensimmäisenä aina. No niin, menkää sitä yli, se löytyy, kun se on elämänvalo siellä, niin. Elämänvalo on täällä, niin. Jeesus on täällä. Onko? No onpa hieno, että Alt of 4, jee! Mihinkä mä vien? Varmaan tänne ylös. No niinpä tietenkin. Ui, täällä on. Täällähän on. Taikuutta. Magic, magic. Ui! Oh! Tätä mä nyt tarvittaa olla samaa paskamaa. Samman paikkaan kyllä menee kuin äsken. Se on ihan varma. Täällä kuitenkin on seistejä, niinkin. On tuolla ainakin yllä, mutta joku... Huomasiko mä sen? Ei mitään muutakaan sitten kuin huo. Tämä on vähän huono homma tämä. 20 sekuntia aikaa, tässä on... Mäkin. Antti povi. Tämä käy nyt tämän homman tällä tilanteen kovin päältä, kun mä jostain helvetin... Minnekä mä oon menossa ees? Miti? Random place, mitä? Mutta täällä vesi... Ei, täällä aio. No mihinkä mä oot? Oh. Ui vittu, täällä on. Lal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 
No nyt tällä on kyllä... Hyi. Ihan siisti paikka, ei siinä mitään. Pokassa rikko blogi. Ei. Joo, jos mä ymmärrän, että tähänkin olisi hyvä mennä tähän B-ssä olla ja ainakaan loppuun appi, niin katsotaan tuossa. Mä pitää yhtä kertaa kehenkään, no, en yritä se ampua. Mitä tässä voittaja saa? Varmaan mitään. Tämä on hienoja mappeja, ei siinä mitään. Sillä tulee hunttaama. Osu! Yes! Mitä hittoa toi? Ei te nimistä ammuttiin sitä. Se on tuolla ihan paniikissa. Oho. Mukavaa on. Ei siinä mitään.
Tuo kämppi menee ehkä vähän tylsä, mutta tämä on vähän semmonen testiroundia tämä ensimmäistä. Tässä on selville saa mitä tapahtuu tässä. Hätä tulee vai päälle tuonne, ei mitään hätää, ei hitto kun tulee. En lusteli tältä minua huomaa. 10 jäljellä, aika paljon. Tämäkin voi aika pitkään, että mä jaksan tämän kestää tämmönen. Tässä mitään aikaa. Niin, ei ole varmaan aikarajia. Saa tähän tänne, kun saa niinku 5 täkkiä arrovetä ja pari povia. Ei tosi huomasi mut. Vitsi. Ollaan täällä. Oi hitto, se osuu, mitä hittoa? Mitä hittoa? Tämä ei ollut... Ai! Mä en ehkä ole niin hyvää paikkaa. Tulee pilvi, tulee pilvi! Pilvi tulee ette! Niin se tulee hakemaan, mä ajattelin, että se tulee hakemaan minut. Tää sinänsä mulla etu, kun mä voin hakaa tänne, mutta... Mä oon paskempi miekka, ne fovilläkin ampuu minun puolet sydämistä lähes. Tällä voi siiftaa, tässä on huono puoli. On yhtä... Minua kun ne kahta, yksi Spector Revatsu. Tästä varmaan porukka ei tykkää tästä, mutta... Ollaanko me ylimmässä kohdassa edes? En tiedä sitä kukkaan välitä. Tuo pilvi on kyllä hyvässä kohdassa. Mä täällä näe yhtään mitään. Pilvet, älkää menkö pois. Tää minulla on monta, on täällä monta ukkoa. 4 minun lisäksi. 3 minun mielestä. Nyt ollaan yks vesikössä ollaan, mä jää tällä tavalla puikiin. Sinänsä ei oo kyllä, tämä ei oo hauskaa, mutta... Kerrankin minulla on kämppää, että sallittako se joskus. Tuolla on joku, mutta on varmaan zombi. Joku onko joku tuolla alapuolella? On, joku on tulossa tänne. Terve, terve, kaveri! Sä tänne oot pääsemässä. Mä en vaan se... Mä saan vaan yhden osuun, mä taittuu kyllä edun. Tämä pilvi on aika tie. Mä en näe yhtään mitään. Joku kahtoo minua taas. Onko tuo ukko? Ei. Tää on kyllä siisti paikka tämä on. Onko se ukkelus, minkä ei minä sitä varmaan tappaa. Ei hitto, nyt loppu pilvet. Turhaa toi minua etii. Tuu, oi! Ei, on zoom ihmisen pää. Onko se tuolla alla? En tiedä, mutta ollaan palkintopalille alla. Ui hitto tuolla ukko. Tuliko pojalle paniikki, tuliko hätäpilli?
Kimpussa on toinen kiukko tuolla. Se ei naurata se. Joo, mulla loppuu arvit. Mitä hittoa? Räjähtävä creeper! Ei! Ei! Älä räjähä! Älä räjähä! No niin, täällä kai pelaajien etuja nuo. Eikö mitä hittoa? Oltiinko mä niinku viimeisiä? Oliko mä toinen? Taisi olla, että... Tuli kunnon creeper tuli ennen kuin tuli, mutta ei se mitään. Tää on tulossa varmaan lisää tätä sitten. Lasketaan ensi kerran, se on morjens.